Wait, this is how I run it. I need that. Juu, niin vittuusti pöllitty. Kato, ovi on auki. Tounaa sä tänä. Pääsit... Tästä pääsis ulos. Onks voinut kuulkoa jätteen? Voin luoda paremman asuun. Älä sä haukka. Anteeks, mitä vittu check this? Onks kaikilla ollut tämmönen varasta? Täältä ei ainakaan meitä nähdä mistä. Niin mitä vittua? Tästä pääsee kato toiseen taloon. Tässä on niin hyvin seini. Tai niinku tää... Nää on niinku niin isoin. Tuosta... Kato tätä. Onks jotain chanssi? Niin jo. Ei muuta kuin sinne sit vaan. Joo, täällä on nää ihan kivikautiset putkijärjestelmät. Mut tullaanko tätä toista rappua pitkin? Se olisi kätsympää, ettei tovi avata sitä paskaa. Joo. Kato. Autotalli ovi. Täällä vittu kaikuu vittuusti. Mietin, mulla oli mennyt musiikki jostain mukaan päälle. Jotain tällaista. Mitä tällainen on? Jotain tällaisia ihmeen. En mä vittu tiedä mitä täällä. Koitakaa musiikki. Mitä tällaista? Mitäs se on verta? Porukka vetää liukumäkeä. Se riittää. What time is it? Yes. Se tyhmällä on pitää. Juu. Vitun. Kanaalista. Siis tää keittiö. Täällä on ehjä tuoli. Ensimmäinen asia mitä mä näen mikä on... Aha! Paljastit. Tuolla on tommonen tuoli. Meno. Ei olekaan. Siis tää on kaikista parhain tää kävelymodi. Mistä toi tuolla? Kävelymodi. Joo, aina voi pitää mittaa sanana. Sä voit vaan kävellä näin. No olko tämän jaksossa. Eiks tää aina kaikista hommaa sinne?
Siis tää on ihan vittu niin kuin paska. Mietin oikeesti mikä liikkapäivä tänään on. Lappusin ylös alas ja juoksemista väliin ja... Vittu kun mä en ottanut sitä yhtä kohtaa videoa kun me oltiin siellä aidan takaa. Silloin kun noi vitu mulkut koitti ottaa silloin vähän katseen. Ei täällä oo mitään. Ei oo. No niin siis se tulikin jo. En vai. Tää vittua. No älä. Mitä? Niin, 9:00. Mietin oikeesti herännyt oikeesti niin aikaisin. Mitä mä heräsin? 5:45. Ja 2:00 nukkumaan. Eiku mikä se oli? Eiku ei vituskaan ollut. Kato musta seinä. Hyi helvetti. Täki on jotain vaneria vaan. Kuka vittu tekee seinässä sillä? Oikeesti tuu pliis. Ei oo ei. Mikä tää hajua? Vähän niinku uimahalle. Juu. Kaamee kloori. Siis... Mistä se voi johtua? Tässä on se putsausaine sit jo. Mieti oikeesti, että siinä 600 siinä on kuin kauan sä oot ottanut videokuvaa. Miks näin? Tää on ihan ilja asia menis välillä. Niin ja noin paskoo ne vaan. No kyllä huomaa, kun aito on oikein. Nyt vittu mikä hajuu täällä sitten on, mut tuu kattoo mimmasii. Ui. Mitä? Mä tulin siellä. No voi jes. Ihan kuin et ole ennenkään ollut siellä. No. Toi kattoo pikkasen. Niin et me paskotaan tää ihan maan tasaan. Tuollakin on niinku jotain autoja, mutta mitä vittua ne tajuu? On vai? No ei se nyt niin silleen kolahtanut, mutta... Vähän joo. Kato, ollaan ylimmässä taas. Mennäänkö sitä alakautta sitä toiseen? Joo, kun en mä jaksa niitä alakautta. Joo, se on vitu. Mä oon hirveen terävyyden, sattuu tuonne, mutta tässä voi jää. Joo, ja sit vielä... Miten sä täällä on siinä pienenä aamu? Miten vaan siitä ei päällä? No älä joo, pasko. Vittu mä vihan näitä lasisirojen kolina, oikeesti se on niin semmoista iljettävää. Mut mulla oli mun vantaakin muustoon terveys. Mhm, tuu jäädä. Joo. Nyt me ollaan niinku kaksi energiaa. Mut siis ei mulla oo niinku semmonen ihme nälkä. Mut niin, kyllä mä tunnen. Mut se tulee heti sen jälkeen kun ollaan takas bussis. Tai niinku menos stacyin. Se on niinku nopee. Toi mehiä kuin joo. Kyllä, kyllä. Jos kannus vastaa. No vaikka. Se bussaa lähtee sitä mun mieleen. Kies mä. Voi, eikö mä nämmönen mulle kuudella kaupattiin? No vittu niin, just sitä mä tarkoitan. Eiks tää ollu muuten viimeinen rappu? Ei. Oli tämmöistä alakertaa. Vai? No menee. Mulla onko maha pitää mekkala. No. Vittu kun puhutaan sitä vittu ruuasta. Mut hei, jalo on vastuna ja kuulun. Jos menin pöytäjällä, niin mä pussin täältä pohjalta. Kato tätäkin. Mutta onko sulla parempaa kiinni tuota olla? Se on mun mielestä 2-2. Mutta jos kaupistut nähdään kiinni, niin voi olla. Alepo jo, jos se muuallakin. Niin joo, mutta tietysti on ajatettu kiinni. Joo. Onko se kiinni? Älä sanoa.
Pyytään saunkin. Saa vai? Tätä on raskas jaski. Mitä se on? Ei se ole mitään. Se on jää. Hei muuten, me ei päästä täältä ehkä ulos, jos en... Mä jätän lanku väliin. Oi niin, niin muuten. Laita kunnon sen sisään. Jonas. Tälleen. Joo, mä en muuta tajua sitä. Eikö mulla tuli vaan ihan vittuun nopeasti mieleen. Vittu se. Olisiko tää päässä? Ei. Ei, mut kun se, sä tiput sieltä heti alas. Hyi, juoksa se. Oh. Enää. Ah, siinä on ruuvi tossa. Sitä olisi ollut kiva nähdä sun. Ja sit pääsee ulos. Jep, jep, jep. Vittu, saatko? Painaa sinä, no. Ammattivalokuva ja kännykällä. Mitä täällä on? Noi sähköhommel. Assi, no. Kato mihin se johtaa, sinne päätyy vaan. Mitä? Mun teeksi täällä? Enpä usko. Ei täällä kyllä... Ei täälläkään oo... Ei ookaan. Siis niinku sanotaan, että vertaisi pojat pikkupoja juoksee täällä. Ja täällä on lunta ihan vittuusti. Mistä liian ne? Ammet tuotu tänne ulos. Ja toi mittari. No mulla on vähän videokuvaa. Onks lukenut se tutone? Niin on. Täällä. No ei ookaan, elikkä paskalee. Taas. Jonkun muu asukkaan toiletti. Siis mikä täällä on mun juttu nyt on? Vittu kun vartijat tulis ottais tosteeks lumipaleja ja sit tuulilasi. Mä veikkaan, tää on ennen niitä pahimpia lumia, tiiäksä? Tää on avattu ennen. Mä tiedän, kun sä haluaisin yhtään mennessä, että nyt täällä on tullut mitään paljon. Ketä ei siis sitä? Ei ottanut, mutta ei, niin, ei ottanut paljon kukaan niinku, yleisestikään. Ei. Onks mitään? No, tässä on aina uuni. Ota mikä on ottanut. Joo, eli ihan basic mesta. Mikä auto menee? Koska tähän aikaan pitää aina katsoa. Ai niin, tänne voi tulla sen. G4S. Ei milläkään. Pysäkki on tuolla ja siellä on joku. Jaas. Eikö tässä viimeinen talo? Niin, hei, täällä ei ole muuta parvekkeja missään talossa, eli aika perheestä. Tässä on vielä parvekki toinen sivuus. Mä olen yksi käymät. Voi fuck. Mut jos sä sanois, et E ja D talosta, mitä se meni, mä muistan sitä enää. Niin. Siinä on tuolla tappella, että voi löydä pulloa. Niin. Niin siinä pitäisi sitten vaan vertaa. Tehdä tuet, kun sitä vertaa. Niin. Mitä juttu. Täällä on biissi. Yksityinen numero. Mä suljen vinnut. Joo. Meillä on enää yksi talo käynyt. Mitä vittu te tekee? Kato. Mä taisin soittaa uudestaan. En mä tiedä. No perkelee. Ai niin, kun mä laitoin sen numerankin siihen. Niin. Joo. Mut en mä tiedä. Missä asuut itse, mä tykkään sanoa. Niin, koska sä asuis itse jossain Hirvesalossa, mut en mä tiedä sit. Jos sä olet hetkenä mulla mailiin, niin sit mä voisin vastata siihen.
Tää oli ihan lentä. Mitä helvetti, tästä voisi ottaa valokuva? Niin vaikka mä itekin. Mä veikkaan, että näistä kuvista, mitä mä otan videon kautta, niin tulee ihan paskoja. Miksi sä et voinut näyttää mitään? Niin, mitä vittuu? Mitä mä saan sen yhteyden? Koska, tiiäks, kun mä puhuisin, se alkoi tiiäks, kuulostaa semmoiselta, niin kuin, tiiäks, se tietokone just sitä, tiiäks, kun se menee ihan paskaksi, tiiäks. Semmoinen, että sä et saa mitään selvää, kun toinen puhuu. Sä vaan kuulet, että niin kuin, et sen niin kuin ääni, mutta tulee semmoinen niin kuin... Joku perkele. Se sekoisi ihan kunnon. Eikö se alkoi puhua suomeksi jotain, sit se puhuisi englantiin siis, tiiäks. Se meni niin kuin, ihan sekaisin. Mut mikä vittu on yksityinen numero? Eiks vittu oikeesti? Mut ja miksi? Aloittaa silleen, että mulla on missun puhelio. What the fuck, man? Mä oon silleen ihan niinku pihaa. Repeat that, man? Siis mä mennä sanoin, että se on mun kädessä niinku. Juu. Mä ei se voi sitä tarkoittaa, ei ketään tollakin kysyä. Juu, ei. Sitten se sanoisikin, että hän ei osaa hyvin tota suomea, että sä varmaan saat tässä pitää selvää. Mut kun ei se niinku puhunut sen verran, kun se osaa. Ei tullut, mitä sitten sanoo sen. Se puhuis? Se sanoo ihmeellisiä sanoja, mä en saa selvää. Niin, sä et suurin piirteikään tiedä, mitä se on. Mut kyllä se niinku sanois, onks se niinku... Niin, mä sanoin, että tori lähää. Siis mitä? Mut ku... Tori! Sä sanois, että tori on niin vitun pitkä katu, että mikä niinku numero sieltä. Sit mä olin, että hei jumalauta. Sitten oli kauppatori. Kuppatari. Mut se, jos sä asuu ite Hirvesalossa, mitä vittua? Niin sä hirvetaan, että en mä voi olla yrittänyt. Juu, ei sit, koska ei sit tullu niinku yhtä. Kun en mä voi sanoa siihen. Mikä on? Siellä on Viikion, siellä on Hansa. Joo. Mä teen. Mä suljin lampuja. Ai niin, meidän pitää mennä sitä kauttaa sulos. Onneksi ovi on oikein, mä pidän sittenkin vielä lampua. Minun kauttaan. Joo, mut ihme, että sulla jäi se valo vielä päällä siitä. Joo, tää on hyvä. Mä olin tässä seuraavaiset. Juu. Tiedätkö, mä olin siellä yksin näkee, että silleen... Älä sitten. Mä olin tietysti ihmettelin, kun mä olin niinku moi. Sitten niin. Sillä kesti hetkellä sanoo moi. Mä ihmettelin tietysti tavallaan jatka ääni, että tää ei yhtään tietysti tuttu. Muutenkin, kun mulla on tää sama, että mulla on siellä niin, ei tiedä. Kun sä katsot tänne päätä, jos sä näet ihan kun siellä olisi ihminen. Tässä semmonen karvu ylös alasi. Ei, koska mä zoomaan. Miten jos me päästäis nyt vaan ulos täältä, sit se olis... Sä oot täällä tuolla vittu auttaa. Kuinka on tarkoittaa jakaa näitä? Koska mä en tiedä, mihin kapulinja-auto tulee. Minä, jos mä lähestyt siitä, niin oh damn! Meillä on vielä yksi lappu. Joo. Sitä sanoo, mitä hokus menee. Ei se varmaan uudestaan soita. Hyi! Mikä haisee? Se olisi ollut niin paha tietysti. Laita valokin. Olisi ollut koulussa. Mikä vittu tää haisee? Eikö siinä on auto? Mä oon puhun paskaa. Ei tässä olisi vielä kaksi. Ei tuu mitään, en mä tuu. Ei, no. Hyvin vittu, mikä hajuu. No ei oo mitenkään kiippaitti sieltä toiselle puolelle. Mikä toi on? Haluatko sä mennä tänne? No en mä tiedä. Mitä? No en tiedä. Otat sun kameran. Mitä? Ota sun kameran, mä sen taas. Tää saa mennä nyt sen matkaan. Onks auki? Ota ihan pari kertaa. No tehty no, niin. Vittu, ne kyttää oikeesti. Ota.
Lopeta sitä. Et sä saa sitä. Miten se on täällä? Ei mitenkään. Ei kun jaha. Toi on ihan perisesti. Jaha.